Ja huomenta. Mä ajattelin vähän tehdä poikkeuksen sääntöjä tehdä kerrankin maideen silloin, kun mä en oo missään matkalla. Vaan ihan normaalissa arkielämässäni ja töissä. Mä oikeastaan vähän pelotti tulla tänne, koska mulla oli nyt viikkolomaa. Ja mä olin aika varma, että mä vaan lähinnä törmäilisin oviin ja en vaan muistais enää mitään. Mut ihan hyvin tää näköjään menee ja mulla on enää tasan 3 työpäivää jäljellä. Ja ehkä sitten kun mä saan mun palkankin, niin mä voin ehkä katsoa, jos mä ostaisin vaikka uuden GoPron, johon saa oikein mikin. Mulla on nyt kahvitauko ja mä tulin tänne loskuvaa, koska täällä sataa. Tänä kesänä on satanut ihan liian vähän. Täällä alkaa mennä pikkuhiljaa pelottavaksi. Mä oon ihan yksin täällä ja pian pitäis ukkostaa. Tässä on vaan se mutta, että musta tuntuu, että mä en oo yksin täällä. Tää talo on jostain 1700-luvulta. Ja silloin kun mä tulin tänne, niin mulle sanottiin, että täällä kummittelee. Ja mä voin todella vahvistaa sen siis. Aina kun mä oon täällä yksin, mä kuulen askeleita alakerrasta. Niin kuin kun menis portaita, laatikot kolisee. Ja okei, se saattaa olla vaan vanhan talon narahtelua, mutta ihan oikeasti askeleita. Mä en tiedä, miten pahasti mä rikon vaitiolovelvollisuutta nyt, mutta mä ajattelin kuitenkin, että tää on niin kun just sitä, mitä tässä työssä pitäisi tehdäkin, eli laittaa kulttuuriperintöä eteenpäin. Joten hei, jos mä nyt teen jotain kamalan pahaa, niin sensuroikaa tää video. Mä selailin edellisten vuosien kesätyöläisten päiväkirjaa. Ja siellä oli yksi tyyppi, jolla oli myös ollut erittäin vahvasti samanlaisia kokemuksia tästä. Eikä siinä vielä kaikki, vaan se oli myös törmännyt tuosta ohikulkumatkalla olevaan vanhaan naiseen. Tää on nyt oikeesti ihan true juttu, siellä päiväkirjassa ihan oikeesti lukee näin, enkä mä tiedä mitä mun pitäis ajatella. Ja se nainen oli sanonut silleen, että hei, onko se huomannut, että täällä kummittelee? Ja no, se tyttö oli huomannut sen. Mutta sit se tosiaan kertoi myös, että se nainen ihan oikeesti näkee täällä kaikkia pahoja henkiä ja kummituksia. Ja että ne yläkertaan ei todellakaan kannattaisi mennä. Ja että jos se nainen itse olisi töissä täällä, niin se yrittäisi mahdollisimman paljon pysyä tossa kuistilla vaan. Ja mä oon ihan oikeesti peloissani. Mä en tiedä, mikä yksinäinen sielu täällä liikkuu, vai onko jotenkin edes useampi. Mutta tällaisena hetkenä, kun tuolla sataa ja mä oon vaan yksin täällä, niin musta todella tuntuu siltä, että tulkaa pelastamaan joku mut. Esimerkiksi tässä on muovipussi, joka ei äsken vielä ollut kaatunut. Heippa kummitukset, nähdään huomenna! Tuolla alkoi sataa just, kun me oltaan menossa lenkille. Mä en oo tehnyt tänään oikeastaan mitään nyt, kun miettii. Ehkä merkittävin asia, minkä mä oon tänään tehnyt, oli se, että mä loin kontsita wurstin Simsissä. Ja se varmaan kertoo jotain. Se on ehkä yksi maailman oudompia fiiliksiä, kun sä meet yöllä vanhalle alakoululle. Kaikkialla muualla on pimeetä ja sitten vaan katsot sille silleen, mä oon ihan oikeesti ollut tuolla koulussa alle 5 vuotta sitten. Ja nyt siellä on jotain ihan eri lapsia, jotka on ihan sairaan pieniä. Vaikka emme kyllä oltu niin pieniä sillä, kun me itse mentiin sinne. Ja se on jotenkin ihmeellistä, mitä aika vaan muuttuu. Vähän mun on tässä vaiheessa sanoa. Katsotaan minä nostalgisoja maan sitten, kun mä oon vaikka 60-vuotias, jos mä elän niin kauan. Kaikki mitä tällä matkalla on tullut vastaan on ollut tasan yksi pitchi ja kaikki salit Valorin vallassa, joten älä oota ähtäriltä mitään, niin et tuu pettymään. Kello on ihan just 4 aamulla ja mun rytmi oli ehtinyt päässä niin kuin, vähän niin kuin liian hyväksi ja mä ajattelin, että mä nyt korjaan sen kerralla ja valvoin vielä vähän lisää. Huomaatteko se mun uuden hienon läppäri? Mä en oo ihan varma, mitä mä oon katsoa täältä, mutta pitäis mä oon pitää semmosen kunnon kodikkaan momentin, voin vaan maata tässä näin ja niinku sillata, toisin kuin pöytäkoneella. Mut tosiaan tämän jälkeen mä oon varmaan tästä menossa nukkumaan. Joten hei, jos tää video herätti sisään tunteita johonkin suuntaan, niin olis tosi kiltti, jos se viittis jotenkin kertoa sen vaikka laittamalla peukun ylös tai alas tai kommentoimalla tai jotain. Koska se boostaa motia enemmän kuin mikään, sä olet tietää, että joku oikeasti katsoa näitä videoita. Ja saada palautetta, koska mulla ei oikeasti ole mitään muuta elämää kuin tää harrastus. Joten se oikeasti merkkaa mulle tosi paljon. Ja voitkaan sillata mun kanava, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Sun mahdollisuudet on rajattomat. Me nähdään sitten, jos mulla olisiko jotain oikeaa asiaa, jos se kummitustalo ei syö mua ennen sitä.